jos ajatellaan valtuustotyöskentelyä, mä katsoin tänään läpi jotenkin keskustelun aiheiden toivossa kymmeniä keskustelupöytäkirjoja. Ja mä en löytänyt niistä mitään kiinnostavaa. Mä katsoin ja se löytyy, mä kokein, että tää oli provosointi. Mä en katsonut 10, mä katsoin vaan muutaman. Siellä on niin joitain hauskoja tällaisia, siis kielletään ulkomainontaa ja näin. Mutta sitten niin ehkä mihin sä vähän viittasit, että siellä on aika paljon myös tämmöistä niin tietenkin siis sitä tavaraa, millä sitten tätä kaupunkia oikeasti johdetaan. Mutta että kerjäläinen, niin kun, joka jotenkin tulee siis niin kun kadulle, tulee kodin eteen, reviirille, niin se on aihe, joka herättää jotenkin. Aloitetaan hei nyt täältä suunnasta. Haluaisi Ville aloittaa, mikä olisi niin kun SOSDEM-malli, tai Ville Jalovaara-malli? Niin, puhun varmaan omissa nimissäni, tästä on niin monia malleja varmaan ja käytäntöjä olemassa, mä en tiedä. Mä ajattelisin, että tänään itse asiassa mä näin kaupungilla kadulla kerjäämässä ihan tavallisen suomalaisen ihmisen istumassa siinä Rautatien torilla. Ja jäin sitä pohjalta miettimään, että suhtaututaanko häneen jotenkin eri tavalla nyt kuin näihin romaaneihin. Oletko varma, että hän ei ollut iltalehden toimintaa? No ei hän näyttänyt. Hän oli hyvin niin kuin säälittävän näköinen. Että mä jäin miettimään sitä, että mun mielestä tällä nykyisellä mallilla on aika hyvin pärjätty ja siis sitä, että mä en ihan sitä kriminalisointia niin kuin olisi kannattamassa kuitenkaan. Mutta tosiaan toivoisin, että kaikkeen, tietysti aina jos tavallaan jotakin häiritään tai varastetaan tai jotakin, niin poliisihan tietysti pitää puuttua siihen jo nyt. Ja ajattelisin sitten, että tietysti näitä ihmisiä pitäisi voida tietysti auttaa siellä kotimaassaan. Se on tietysti säälittävää, että EU on tällä hetkellä niin kuin siinä tilassa, että se ei ilmeisesti pysty yhtä jäsenmaatansa ohjastamaan tässä. Olisiko joku, joka pystyisi sanomaan suoraan, että kriminalisointi olisi hyvä ratkaisu? Me oltiin kutsuttu myös perussuomalaisista, mutta he ei tullut. No, eikö kukaan haluaisi kriminalisoida? Ei, se ei ole mikään ratkaisu. Se vaan lakasee ongelman maton alle, mutta pyyhky jää silti. Ei se varmaan edes lakase sitä maton alle, niin. että en mä jotenkin usko siihen. Mutta että hirveän surullinenhan tämä tilanne on, ja siis ennen kaikkea just Ville toi hyvin esiin sen, että tämä on oikeasti niin EU-tason ongelma, ja sitten siihen liittyy oikeasti ihmiskauppaa ja niin paljon muutakin kuin semmoista, mitä me paljon muuta kuin se, että me nähdään se yksi romaani tuossa Stokkan nurkalla. Niin, ensisijaisesti niitä pitäisi pystyä EU-taholta painostamaan, että kun Romaniassa kuulemma niin kun tehdään sellaista politiikkaa, että yritetään saada ne ulos sillä, että menkää näihin maihin, jos tuotaan. Niin sehän tässä tekee ongelman, että ei me nyt jossain pienessä Helsingissä saada tätä hommaa ratkaistua, mutta sitten taas jokainen ihminen on ihmisenä arvokas. Sehän tästä tekee niin vaikeaa. Mutta kun nyt siis perussuomalaisia syytetään siitä, huomatkaa, mekin ruvetaan puhua perussuomalaisista ilman, että olisi paikalla täällä. Sinä rupesit. No. Jäin kiinni. Niin, no, mutta kun on tämä syytös siitä, että ne puhuu vaan siis Euroopasta, vaikka pitäisi puhua kuntakysymyksistä, niin miten nyt tässä kysymyksessä, kun me nyt ei voida Helsingin kaupungin valtuustossa ratkaista Romanian ulkomaalaispolitiikkaa, tai siis sisäpolitiikkaa, me ei voida ratkaista sitä, niin meidän täytyy tavalla tai toisella ottaa kantaa niin kuin de facto tähän tilanteeseen Helsingissä. Niin olisiko jotain konkreettista, vihreää konkreettista tai jotain? No mun mielestä se, mikä on meidän niin kuin valtapiirissä, on se, mitä täällä Helsingissä tehdään ja millaisia tukipalveluita on ihan kelle tahansa, joka on siis sellaisessa asemassa, ettei pysty, niin kuin, että on tuolla kadulla talvipakkasella tai muuta. Ja se on musta tavallaan vähän hullua pelottelua, että sitten ne romanit on kaikki täällä, jos niillä on hyvät olot. Ei ne nyt kauhean hyvät olot, jos ne saa jossain telttaleirissä asuu jossain, missä niitä nyt asuu tuolla pitkin niin kuin Helsinkiä. Et sitten tavallaan, että mitä me ollaan oikeasti ihmisiä velvollisia tekemään sille, joka ei pysty tulemaan toimeen. Et onko se sitten kysymys siitä, että sit me vaan yritetään silleen, että no ei ole meidän ongelma. Sehän on kauhean kiusallista, kun joku tulee ja pyytää rahaa ja sä näet sen aina silleen, että hei, mulla on tässä kaikki tai mitään. Se tosi ärsyttävä, kauhean kiva, jos voisi olla siitä, että pois mun silmistä. Ja sen takia se keskustelukin on niinku ihan mielenkiintoista seurata, että mikä se on, mikä ihmisiä oikeasti siinä häiritsee. Ei tää Helsinki ole kaatumassa romaniperheisiin
lyhyet kommentit Sanna ja Riki, ja jos Laura haluaa, niin Mä voi haluaisin kysyä sen, että annatteko te rahaa romanikeräisiin? Ei anna. Välillä. Joo. Ja esimerkiksi Joskus on ruokaa antanut, mutta en. Joo. no mut esimerkiksi nyt on tosi paljon niitä romanikeräläisiä, jotka myy sitä iso numero, mikä se iso numero. Niin se on ihan hyvä tapa tukea. Joo. Ne saa sit 3 euroa sitten ja ne niin pystyy tekemään jotain. Löydettiin vasemmistoliittolainen, joka huutaa, että mene töihin. Oho, toi on aika yllättävää. Mutta Sanna ja Riki, toi oli hyvä huomio. Sanna ja Riki, haluatko No mä oon sanoa? samaa mieltä Joo, yhtäkin edellistä, okei. että EU-tasolla pitäisi ratkaista ja se ei oikein ole kaupunginvaltuuston. Joo. Mä menen sitä sanoa niistä romanileireistä tosiaan, että ne on ongelma, koska niissä jos lapset joutuu asumaan niissä talvella, niin ei ole hyvä juttu. Sano Ville lyhyesti ja sitten close. Ja kyllä mä ajattelen, että jos on niistä rikollisuudesta ja merkkiä suomalaisten ihmisten häirinnästä kadulla, mitä on sitä tapahtunut, totta kai poliisin pitää niinku siihen puuttua. Sitä mä katsoin keväällä kyllä, kun oli kieltoja kaupattiin ja me rauhoitettu kukka, että mistä ne on Niin. tapahtunut, että pisti silmään. Siis, Mutta on nähnyt ihan tavallisia kantasuomalaisiakin kieloja. mun mielestä siis yksi niin kuin iso kerjäläiskysymykseen liittyvä jotenkin muutos tai haaste, joka mua niin kuin koskettaa eniten, on tämmöinen niin kuin kovasydämisyyden niin kuin lisääntyminen. Et siis ennen kun oli siis kerjäläisiä, niin jotenkin se oli niin marginaalista tai niin poikkeuksellinen ilmiö. Ehkä samalla tavalla kuin saatuin tähän, että oho, että suomalainen tai kantasuomalainen kerjää. Niin mun mielestä niin tuntui pöyristyttävältä ajatus, että joku voisi kävellä vaan ohi tai niin kuin, vielä niin kuin haistutella jotenkin. Ja nyt musta tuntuu, että on aika paljon sellaista niin kuin keskustelua, jossa siis niin kuin ikään kuin legitimoidaan tai annetaan oikeus siihen. Mitä te ajattelette tästä? Siis tämähän on ollut niin kuin koko protestanttisen yhteiskunnan, mitä on ollut, niin siis sehän lähti siitä, että haluttiin tästä eroon kerjäläisestä, että hyvinvointiyhteiskuntaa lähdettiin rakentamaan just sen varjolla, että ihmiset ei henkkoht anna sitä almuaan sinne ja onpas minä nyt hyvä ihminen, kun tässä nyt annan tuolle raukkaparalle rahaa, vaan että hoidetaan se verotuksen kautta sille, että yhteiskunta hoitaa nämä ihmiset. Tämähän on tullut nyt sen myötä, kun maailma on lähempänä. Eihän silloin, kun mäkin olen ollut lapsi ja nuori, niin ei meillä ollut kerjäläisiä. Niin on tämä muutenkin koventunut. Miettii vaikka asuntotilannetta. Meillä on 3500 asunnotonta tässä kaupungissa. 9000, jotka asuu toisten nurkissa. Osa niistä käy töissä. Ei sitä näy päälle päin, että onko koditon vai ei. Tämä muutenkin niin kuin on koventunut tämä yhteiskunta. No hei, tämä toimii erinomaisena siltana vikaan aiheeseen, jossa oli siis... Saanko minä keskeyttää? Te saatte. Kiitos paljon, minä kauan keskeyttää. Haluaisitte sitten keskeyttää vielä Kyllä, lopuksi? sillä tavalla näin. Joo. Siitä saanko kysyä sitten? Lopuksi saa kysyä. Kiitos. Väkevät kysymykset. Kiitos paljon. Hyvä. Okei. Kiitos. Anteeksi, mä oon Ei epäkohteliaasti ollenkaan. Minä teen näin, anteeksi, minäkin vielä. Joo, ei. En nähnyt sitä, mä laukasin.